Tervepä terve, se on jälleen kerran Zoikki täällä, ja niin kuin näette, jatketaan jälleen kerran Tekkit Skyblogin parissa. Ja tähän alkuun täytyy sanoa semmonen juttu, että mä koitan hakata tuota kiveä niin paljon kuin mahdollista sillä aikaa, kun mä puhun näitä alkuhommia. Ja tosiaan, tätä jatketaan, tää on tosi suosittu sarja, ja mä tuun tekemään tätä tosi paljon nähtävästi. Siellä zombitsakana on myös Creeperi, sitä en huomannut aikaisemmin. Nyt tulee paha paikka tähän heti jakson alkuun. Mutta joo, niin kuin sanoin, mulla on taas paljon kerrottavaa ja mä ajattelin kertoa mahdollisimman paljon asioita samalla kun mä hakkaan tätä kiveä. Ja jos tää shift-juttu toimii, näyttää toimivan, niin mä tilasin ton mikrofonin äsken, ihan mitäs 20 sekuntia sitten. Eli päädyin tämmöiseen kompromissiin kuin Blue Yeti. Eli se on tosiaan samalta valmistajalta kuin tämä vanha, mutta se on tosiaan niiden, sanotaanko, että semmoisessa kohtuullisen hintaisessa tuotteissa lippulaiva. Tai no itse asiassa siitä on semmoinen kuin Yeti Pro, mutta se on semmoinen vähän niin kuin studiomalli semmoinen. Mutta Yeti ja niin kuin Blue Snowballkin on aika yleisiä YouTubessa. Että se oli yksi syy. Mä tosiaan siinä GT-jaksossa sanoin, että mä ostaisin Audio-Technica AT2020, mutta sitten kun mun olisi pitänyt kaikki maailman mikserit ynnä muut ostaa, niin se ei vain tuntunut niin kuin meikäläisen jutulta. Ja sitten tosiaan toi Blue Snowball on 30 senttiä korkea, eli se on tosiaan melkein, sanotaanko, tuplasti korkeampi kuin tää mun vanha, niin sitten mä pystyn tosiaan siihen puhumaan ihan silleen mukavasti. Ja sitten se tulee tosiaan korkeammalle kuin mun näppäimistö ja muut, niin sen ei pitäisi ottaa niitä ääniä. Ja silleen, tilasin pop-filterin mukaan, niin ei semmoista pop-ääntä pitäisi kuulla aina kun sanoo P-tä tai semmoista. Ja sitten S:n suhisemisen pitäisi kanssa lopettaa se. Ja jos te kyselette, että mitä mä tässä jaksossa en tehdä, niin toisille saarille mentäisiin, että mä en nyt vielä tiedä mikä saari, vai toi saari, nyt kun se näkyy testi, niin mä päätin tässä sekunnissa, että se on se saari, mihin me aiomme mennä. Ja joo, mutta eiköhän se olisi sitten kivenhakkaus siinä, eli kello on tuon verran, juu. Ja eli me lähdetään sinne, sitten meillä on nyt tässä 39 Jos nyt sanotaan, että keskimäärin yksi saari per jakso olisi semmonen hyvä tahti, ja sitten me rakennettais tätä meidän pääsaarta niin kuin sitten enemmän myöhemmin. Ja mä en nyt tiedä päästäänkö me sinne stackilla, siellä näyttää creeperi ainakin olevan, joten muuta ei mukaan tarvita kuin tuo slabit, muutama tortsi ja miekka. Ja ajattelin justiinsa sellaista, että meillä ei ole yhtäkään tortsia täällä, joten mä voisin siihen pistää. Ja tämä silta tosiaan pitää tehdä valmiiksi. Ja mä en tosiaan tämän maailman siisteyteen muuten kiinnitä huomiota, paitsi että tämä meidän pääsaari tulee sitten loppujen lopuksi olemaan ihan mukavan siisti. Mutta joo, toivotaan nyt, että onko... Kävi väärin päin, että pikki, kun piti ottaa se miekka, eli pikku vaihdus tästä. Käyn muuten katsomassa täällä nopeasti, kun näitä nuolia ja kaikkea muitakin kuoli tänne. Ei tänne tainnut muuta kuolla. Niin, skeletoni kuoli, ei nuoli. Mutta joo. Eli, miten mä nyt sanoisin, 5 päivää, niin sitten alkaisi tulla hyvällä äänenlaadulla videoita. Tai sanotaanko, melkein täydellisellä äänenlaadulla. Että jos sanotaan, että tämä mun vanha mikki oli hyväksyttävä, niin se olisi sitten aika lailla hyvä. Hyvällä äänenlaadulla. Mutta täytyy varoa se creeperi taas koukata sinne saaren toiselle puolelle. Ja muuten yksi juttu vielä, mitä mun piti sanoa, minkä unohdin tuossa alussa. Eli mä ajattelin ensin tehdä semmoisen V-login tai semmoisen vähän niin kuin infovideon, koska niin kuin, mulla on tosi hyvä fiilis näiden videoiden tekemisen kanssa. Mulla ei varmaan koskaan ollut yhtä hyvä fiilis sille tehdä videoita. Että ei ole kertaakaan ollut silleen niin kuin, ettei jaksaisi tehdä videoita. Mulla on enemminkin vaan semmoinen laiskuus, että mä en viitti aloittaa sen videon tekemistä. Mutta sitten kun mä aloitan sen, niin sit tulee vaikka mitä. Ja creeperi taisi tipahtaa ja oho. Joo, mä veikkaan, että nää täytyy monistaa. Eli me vietään ne takaisin chestiin. Täällä pitäisi olla varmaan jossain se transmutation table.
mutta en tiedä missä. Ja miksi täällä palaa? Mä en tiedä. Outo juttu. Mutta me laitetaan nämä sinne, eli näitä pitää mitä luultavammin monistaa. Ja tota... Sitten me saamme tietää... Tai ensin kun saadaan tietää, että mistä löytyy tuo... Mistä löytyy tuo... Transmutation Table, jos se edes oli se. En ole ihan varma näistä nimistä. Mä veikkaan, että ton saa kyllä hakata. Mutta me ei sinne varmaan mennä vielä. Oisko se siellä sisällä? Olisiko se siellä sisällä jopa se tota Transmutation Table, villi veikkaus. En tiedä. Kai se sitten tyyliin, jos se siellä oli jossain tuolla takana, niin kai se sitten jossain näistä saarista, niin kuin tuolla jossain tosi kaukana. Mulla on vähän semmoinen veikkaus, että se voisi olla tuolla tuon rakennuksen päällä tyyliin. No. Mutta me kaivetaan tätä saarta tästä. Saadaan tuota farmitilaa enemmän. Mietin, että jos me ensi yönä taas sitten hakattaisiin, kun se 10 minuuttia kestää, eli noin jakson puolessa välissä päästäisiin tota mobeja hakkaamaan, jos pyhitetään sitä jaksoa vähän tälle. Ennen kuin se yö tulee, voitaisiin nyt kyllä tehdä jo se... vähän, miten se sanoisi, kontrolloidumpi mobien spawnausalue. Eli jos me tyyliin... miten se nyt tekisi... No jos me toi saari muutettaisiin sellaiseksi, että siinä spawnaisi mobeja. Se voisi olla ihan hyvä idea, koska me muuten ei tota tarvi tätä saarta kovinkaan paljon. Eli jos nyt hakataan pikkasen kiveä, että saadaan tehty tähän nämä reunat. Sitten mä hakkaan nytten tästä näitä reunoja tavallaan. Tai ei reunoja, kun tasaisemmaksi tätä alustaa. Niin sitten, ja hei, tosi hyvä aktiivisuus oli täällä katsojilla, kun tosi paljon kommentteja tuli. Varmaan niinku 100 kommenttia tuli heti tota siihen GTA IV-videoon vasta sitten siihen kysymykseen oikein kunnolla. Eli saan ainakin vähän niinku selkoa siitä, että milloin olette katsomaan. Ja mä tässä jakson aikana koitan miettiä, että mikä olisi se seuraava kysymys, jos mä sen keksin. Että en mä rupea mitään huonoa kysymystä. Huonoa kysymystä sieltä tuli laavaa keksimään tässä. Mutta bukettia meillä ei taida olla. Joten. Jos me nyt sitten esim. Toi peitettiin, laava peitettiin. Täytyy vaan muistaa, että siellä sitten on sitä. Koska muutenhan tonne ei spavnaa ketään. Mutta mä muistaakseni jätin jaman cobblestoneja, että me saadaan pikki tehtyä. Ja sitten puitakin pitäisi kasvattaa tota... Puitakin pitäisi kasvattaa. Me ei nyt tosiaan noita lähetä mitään todellakaan sulattamaan, eikä semmosia... Koska mä veikkaan, että se tarkoitus on monistaa ne. Niin me teemme nyt sitten tästä. Katsomme, että Frapsi rekordaa myös minun ääneni, kyllä. Ja käydään hakkaamassa vähän lisää sitä ihme mustaa kiveä. Ja joo. Eli se mikkiasia on nyt tavallaan niin kuin silleen loppuun käsitelty, että sen kanssa ei tarvitse enää pähkeellä. Ainakaan luulisin. Koska se nyt on kumminkin semmoinen merkki, mistä mä tiedän, ja että siellä pitäisi olla ihan luotettavat jutut. Ja unbox-video totta kai tulee, jos mä olen aktiivinen ja jaksan unboxata sen. Että yleensä mulla on vähän kiire päästä käsiksi niihin tuotteisiin, mutta koitetaan, ettei tällä kertaa olisi samaa juttua, niin saan sitten teille jonkinlaisen avausvideo siitä. Mutta, me hakataan tämä tästä. Ja sit toivotaan, että yö ei ehdi tulla siihen mennessä. Joo, se on ihan keskipäivä näyttää olevan, ja näin. Sen takia tosiaan hakkaan tätä, että mä voin laajentaa tätä hieman tonne sivuille, että saadaan tästä materiaalia siihen. Ja sitten, että saadaan täältä se paksuin Aha! Philosopher's Stone! No niin! Onko jokaisessa saaressa tommonen piilotettu? Nyt me tehdään kyllä yksi semmonen juttu, mitä on aina halunnut tehdä. Eli Jopittaja tosiaan sanoi, että ne melonsiirit saisi vaihdettua. Eli tällä me tosiaan saadaan vaihdettua aika lailla mikä tahansa materiaali tämmöiseksi. Ja mä en tiedä, voiko tää edes kulua. Milläs tätä tosta tekee? No se teki siitä hiekkaa. Mutta joo, ehkä saatiin uusi tarkoitus tälle meidän jaksolle ja... No niin, oisko tää jopa näin helppoa? Ei
Olisiko se jopa näin helppo? Ei, kun joku jopittaja puhui jotain siitä, että pumpkin seedia saisi tehtyä melon seedeksi. Okei, eli me saadaan tehty pumpkinista ihan sitä meloa. Yes. Sitä se jopittaja. Kiitos jopittaja, kun sen sanoit, jos edes olit siinä. Ja nyt me saadaan tästä tietenkin sitten... Me tehdään kaikista vaan siemen. Ja nyt me saadaan ruokaa. Nyt me saadaan paljon ruokaa. Eli nyt täytyy miettiä. Me pistetään koko tämä meidän maailma, mitä tässä meillä on, missä on vettä. Eli mun muistaakseni se oli 4 blokkia vedestä. En tiedä tästä päivityksestä sitten taas, mutta minun mielestäni se oli tohon 1. 4 blokkia tavallaan vedestä kasvaisi. Ja sitten näin. Vähän siellä on kyllä en tiedä vaikuttaako toi, että tossa ei ole mitään vieressä, en uskoisi, että se vaikuttaa. Tuohon tulee vähän tämmönen urbaani viljelys tänne, mutta eipä sillä väliä. Tohon yksi ja vaikka tohon yksi. Noin. Ja sitten odotetaan sitä yötä, että tulisi sitä bone mealia, mutta nyt täytyy kyllä katsoa, että jos me löydettäisiin niin kuin tuolta. Jonkun saaren sisällä täällä on pakko olla chesti, eli pakko vaan sitten hakata jokainen saari ihan tuusen nuuskaksi. Lapiolla se on tosiaan helpompaa ton saaren kanssa, mutta toi oli kyllä hyvä yllätys. Eli nyt se meidänikäläisen melonifeili on tavallaan korjattu. Joo. Ja nyt vaan mietin, että ei ole mitään semmoista asiaa enää, mistä mun pitäisi puhua. No, MTA Datesitä olen taas pelannut, mutta mä en siitä videota tee sen takia, koska se on tosiaan niin, se on niin erilaista pelata sitä koko ajan, että välillä sieltä tulee koko ajan tyyppejä ja sit sä kuolet koko ajan, ja sit välillä sieltä ei tule yhtään, ja siinä ei ole tosiaan mitään katteltavaa, ja niin kun sanotaanko, että todella harvinaista olisi se, että mä saisin siitä jotain semmoista kuvaamista aikaiseksi, että hui saakeli. Ekana tuli mieleen, että skeletoni ampui, että nyt tapahtui jotain hirveätä, että lennetään sieltä, mutta ei onneksi. Kyllä tuo nälkäkin on pelottava juttu. Nyt vaan sitten leipää täältä kehin, ettei me kovinkaan paljon helttiä. Meillä on zombin lihaa kanssa. Saatais sitä syötyä sen verran, että... Jaa, meillä on noita. Meillä on myös omena täällä. Sekin syödään. Ja nyt tulee yö, pitää äkkiä saada valmiiksi toimeen paikka. Filosofista tonne ehkä jätetään tonne. Luultavasti. Ja nyt äkkiä. Äkkiä mennään tänne näin. Se on vaan sitten, että aita ei ole valmis tuossa. Siellä nyt ei varmaan muuta ole. Me katsotaan nämä kaikki saaret sitten läpi jossain vaiheessa, mutta tästä tulee nyt meidän mobispavni. Ja joo. Tästä näin aidat. Tänään tulee tosiaan miesten keihään finaali, eli sen kyllä aion katsoa. Yllättävän mielenkiintoista toi yleisurheilun seuraaminen. Kai ne mobit sieltä sitten tulee meikäläistä vastaan. Nyt kyllä pistetään tortsit tänne, koska muuten emme selviä. Valaseeko se nyt tarpeeksi mukaan toivottavasti. Mikäs toi mun brightnessin jotain, joo. Että tekin näette jotain. Bright. Nyt täällä näyttää olevan tarpeeksi valoa. Ja sitten... joo, tonne äkkiä tortsia. Veikkaanpa, että tuonne spavnaa meinaa sitten niitä. Koska nyt me ei haluta, että tänne spavnaa. No, jätetään se nyt, koska toi spavneri ei tosiaan valmis vielä. Niin annetaan... heille aikaa spawnata tuonne. Ja me voitais nyt ilman nopeutusta kyllä vähän hakata tästä tätä koblea. Ja tosiaan sit kun toi farmi lähtee tosta rullaamaan, niin sitten päästään aikalain tekee muita juttuja. Että totta kai mä sitten laajennan sitä farmia sen mukaan kun mä jaksan ja kun tilaa löytyy. Täytyy vielä katsoa, miten mä saan ton veden valumisen kontrolloituu silleen, että
Saisiko sitä vettä valumaan muuten tuonne jonnekin muualle? Täytyy katsoa, kai sitä vettä sitten buketti löytyy, josta saadaan tehtyä loputon vesi. Loputon vesipömpylä. Olisiko siellä ketään kaveria vielä? Ei, voitais käydä hakemaan toi viimeinen tortsi tuolta. Jos se auttaisi asiaa. Tämä meinaas. Noin, nyt niitä ainakaan spavnaa. Tai siis nyt ainakin spavnaa. Ja joo. Tuota. Niin mä mietin just, että mitä tällä Philosopher's Stoneilla voi... Uuniin se ei vaikuta. Eikä kyllä vaikuta tortsiinkaan. Crafting tableen ei vaikuta. Eikä tuohon. Pistetään se takaisin chestiin. Ah, tekeekö se viljasta jotakin? Nope. Obsidiania me ei kyllä muuteta yhtään miksikään. No niin, nyt siellä on porukkaa. Huhu. Kuka siinä on ekana? Zombi. Jos nyt mennään niin hiljaa, että vaan zombi näkee, mutta not possible. Melkein saati levy. Noin. Kunhan tuonne meidän taakse ei spavni ketään. Jaha, creeperi teki itsarin. Ah, tosiaan ei tullut. Yksi semmonen juttu, että jos te syötte tuota zombin lihaa, niin te tosiaan otatte tupla lämän sitten. Jos joku zombi tai tämmönen lyö sua, tai ihan mikä muukaan. Ja menepä sinä nyt sinne. Me ei haluttais lentää meinaa pois tästä jutulta. No niin, nyt nopsaan täytyy toimia. Jes, me ei saatu yhtäkään luuta. Ääni vähän mennyt kyllä. Anteeksi, pikku hetki. Noin. Eli luita emme saaneet, nuolia kyllä on. Nyt täytyy odottaa, jos siinä spawnaisi joku muu. Noita, mä en tiedä, noita spawnaa Skyblockissa noita mobeja kauhean nopeasti, että sen takia ne mobitrapit on vähän parempia täällä. En tiedä, niin kuin kuvittelenko vaan vai onko oikeasti näin, mutta tältä vaan tuntuu. Okei, noin pikillä sitten loput. Nyt saadaan heltti regeneroitumaan. Katsotaan sitten, jos siellä jossain vaiheessa olisi vielä joku. Nyt sinne spawnasi zombi. Joku muukin saisi vielä spawnata sinne, olisi ihan mukava. Eli noista meloneista me saadaan sitten aika paljon sitä ruokaa, kyllä. Mutta muista en sitten tiedä, että kuinka nopeasti se, tai kuinka hyvällä todennäköisyydellä me niistä paljon ruokaa saadaan. Mutta me tehdään uusi miekka, koska meillä on kyllä puuta ja kiveä. Ja nyt voisin vaikka hakata ihan vähän tästä kiveä, että saadaan noi aidat tosiaan valmiiksi tosta Mobitrapin saaresta. Eli vielä me ei mitään automaattista siitä saada todellakaan tehtyä, mutta jos nyt vähän sinne päin edes, että sinne edes joku spawnaisi. No siellä on nyt skeletoni. Kaksikin näyttää olevan. Nyt vaan sitten ängetään suoraan näin. Sieltä tuli luu, hyvä, kaksikin. En mä oisko näitä, nää mua tapettua saa ainakaan vielä. Okei, creeperi taas vaihteeksi ei räjähdä. Tää on ihan hyvä, tää ainakin täällä Skyblockin puolella, että noin mobit tosiaan lähempää tekee elämää, vaikka tää on rajoittunut itselläkin tää lyömismatka. Mutta tässä on nyt sitten tätä bone mealia. Jätetään yksi tonne, että saadaan puuta sitten, kun sitä halutaan. Nyt on siemeniä paljon, saadaan loputkin pinta-alat täytettyä tällä. Joo, ei saatukaan. Tarkoitin viljalla oltaisiin saatu täytettyä. Mutta joo, nyt sitten tosiaan ne slabit. Onko sinne spawnannut sinne saarelle ketään? Täytyy käydä katsomassa. Ei ole. Ja tästä kai sitten lähdetään tekemään näitä. Eli vaikka tästä pääseekin hyppäämään yli, niin me ei sitten ainakaan hypätä yli. Tai sen verran kyllä pystyn itseäni kontrolloimaan, että en hypit täällä aivan minne sattuu. Jospa nämä jopa riittäisi loppuun asti, ei kyllä taida ihan riittää. Jos toi tortsi olisi avulia, se auttaisi, no niin.
saa läpi ja kiinni tortseihin, hyvä. Ja toi saari näyttää olevan aika populaatio populoitunut, en tiedä mikä on se sana. Ja jos me nyt vielä käytäis hakkaamassa noita mobeja hieman, paitsi että, joo, leipää täytyy syödä. Saatais heltti regeneroitumaan, siellä on skeletoni ja zombi, mutta zombit on helppo nakkea. Sitten jos se skeletoni ampuisi vaikka sitä zombia pari kertaa, niin jaa, siellä onkin skeletoni ensin. Jaha, siellä on kaksi skeletonia, nyt täytyy miettiä. Me pusketaan täysillä läpi siitä. Tämä toinen skeletoni ampuu tätä toista. Hyvä, hän ampui ohi. No niin, hyvä. Nyt on täydellinen taktinen veto. Yes, siitä iski taas vähän bone mealia. Nyt ollaan hyvässä mallissa. Ja kyllä jaksoa jatketaan hieman aikaa vielä. Ja muuten Tomanilta tilasin sen mikin, jos jotain se kiinnostaa. Ja. Kasvatetaan nyt vaikka muutama. Tällainen. Ja siitä saadaan taas yksi lisää tommosta. Tommosta. Ja nyt jos me vaikka se puu kasvatettaisiin, eli olisiko tää nyt sitten meidän puupaikka, noin, ja onko meillä kirvestä? Kyllä on. Vihdoinkin on jotain, eikä tarvitse tehdä. Noin. Ja puut sinne. Ja tortseja meillä on, että ei niitäkään tarvitse laittaa. Me käydään hakkaamassa pari skeletonia, laitetaan tortsit tänne ja mä veikkaan, että sitten on. No, me tehdään teille nyt pitkä jakso, se, te ansaitte sen. Ei nyt pitkä jakso, mutta pidempi kuin yleensä. Jos tämä menetään, niin se on 20 minuuttia. No, vedetään nyt pari minuuttia vielä, niin sitten ainakin pelataan varman päälle. Mutta me käydään nyt toi saari tosiaan tekemässä valmiiksi, että sinne sitten joskus jopa spawnaa joku. Tämä zombilihakin on ihan mukavaa, että sitä on. Eli tosiaan... Tässä meidän täällä piti edes tehdä. Aivan, jos me hakataan tästä näin, niin sitten meillä on tavallaan jo aidat tässä valmiina. Hyvä idea minä. Joo. Kyllä se varmaan niin menee. Mä usko, että ne meitä yhden blokin yli niin kuin heittää sitten enää. Että kyllä tää yhden... Tai ehkä se slabit voisi laittaa. Slabit sitten reunoille. Niin tulee tämmönen pikku taistelukehä, jossa sitten voi taistella kaiken maailman olentojen kanssa, kunhan ei creepereitä tule paljon ainakaan. Tuolla on tämä kaivos, joka me tehtiin. Se voidaan tukkia tosiaan. Noin. Sitten nämä vielä tästä. Tää on tosiaan tää laavakivä, jos ette sitä tienneet. Kyllä varmaan aika moni, joka on Minecraftia jos koskaan pelannut, niin tietää. Ja mistä... Tai miksipäs ei yksi extra chesti. Tässä on vielä vähän turhaa tätä kiveä. Oho, sieltä tulikin jo sitten ilmaa vastaan. Eli näin. Tästä näin. Mä uskon, että tonne päin tarvii enää kovinkaan paljon. Eli tässä vaiheessa voisin sanoa, että kiitos kun katsoitte. Hei, painakaa peukku ylös, se on aina avuksi. Ja niin kuin olen aina sanonut, niin auttaa tosi paljon, että sitten jaksaa tehdä tulevaisuudessakin näitä videoita. Mutta tällä kertaa ei muuta. Ja liittykää pariin seuraavassakin jaksossa, jos jaksatte. Ja se on moro.